Taas uusi lasku maksettavaksi. Entä jos rästissä on edellinenkin lasku, eivätkä rahat riitä uuteen? Moro vaan kaikille! Tässä videossa käydään läpi, kuinka paljon lisäkuluja kertyy maksamattomasta laskusta ja mitä tapahtuu, jos lasku jää maksamatta. Jos et maksa laskua eräpäivään mennessä, saat 1-2 maksumuistutusta. Laskun lähettäjä eli velkoja voi lähettää maksumuistutuksen jo heti eräpäivän umpeuduttua. Ensimmäisen maksullisen maksumuistutuksen velkoja saa kuitenkin lähettää kuluttajalle vasta, kun laskun eräpäivästä on kulunut 14 päivää. Jokaisesta lähetetystä kirjallisesta tai sähköisestä maksumuistutuksesta voidaan periä enintään 5 euron muistutusmaksu. Kilpailu- ja kuluttajaviraston mukaan laskulle voi alkaa kertyä viivästyskorkoa heti eräpäivän jälkeen. Viivästyskorko on lisämaksu, joka sinun täytyy lain mukaan maksaa velkojalle eli laskun lähettäjälle hyvityksenä maksun myöhästymisestä. Viivästyskorko tulee mainita alkuperäisessä laskussa tai sitä ei voida veloittaa. Korkolain mukainen viivästyskorko määräytyy Euroopan keskuspankin viitekoron pohjalta, johon lisätään korkolain mukainen 7% lisäkorko. Viitekorko on vuoden 2024 heinäkuusta joulukuuhun 4,5%, jolloin viivästyskorko on kuluttajille vuoden loppuun saakka 11,5%. Jos kyseessä on kuitenkin pankin tai rahoitusyhtiön myöntämä luotto, on viivästyskorko sama kuin luoton alkuperäinen korko koko viivästymisajalta 180 päivän ajan. Kun velkoja lähettää maksumuistutuksen, lisätään laskun alkuperäiseen summaan siihen mennessä kertynyt viivästyskorko sekä muistutuskulut. Jos saat useampia maksumuistutuksia, niin muista, että uudesta maksumuistutuksesta saa vaatia maksua vasta, kun edellisestä maksumuistutuksesta on kulunut 14 päivää. Jos sulle tulee maksumuistutus, niin ei kannata hätääntyä, sillä pelkkä maksumuistutus ei vielä johda maksuhäiriömerkintään. Jos laskun maksaminen aiheuttaa ongelmia, niin ole rohkeasti yhteydessä laskun lähettäjään ja kysy, voisitteko sopia maksusuunnitelmasta. Jos et saa laskua maksettua, etkä ota yhteyttä laskun lähettäjään selvittääksesi asiaa, voi seurauksena olla maksuvaatimus perintätoimistosta, joka aiheuttaa lisäkuluja maksettavaksesi. Tällöin kuluja kerryttävät viivästyskoron lisäksi perintätoimiston perintäkulut.